No onpa nyt satuttu mukavasti. Yhtä aikaa tänne Nilsiään asti. On tultuna ihan läheltä ja kaakoo. Sen tähden saa mennä nyt suutan aakoon, kun meillä sitten kertoo eräitä huolia. Vaikka nämä nyt on niitä ikäviä huolia. Tämä kun on niin kuin meidän kokouksen alakajainen, niin varokeen, jotta se liika painetta ja sen nousemaan ihan päähän asti. Se kun runttoo sen taavin niin rutakasti. Josta meidän on kertoo ihan tunton mukaan, jotta ei vaan tiedä sairastus kukkaa. Se yksi sana, joka kielellä velloo ja soutaa, se on ressi, joka joka paikkaan joutaa. Siitä tulloo tulvat ja männöö järeet. Se varjolla vanhoja arvoja säreet. Se on kuin rutto, joka levii ja kaikkiin tarttuu. Voi tokkiinsa, miten se kasvaa ja karttuu. Minun päässäni on pyörinä pitemmän aikaa, mikä ihme se ihmeisiin ressiä tai. Onhan ne ennenkin ollut surut ja ilot ja ympärille kertynä liian ilot. Vai jos suututti silloin, hammastaa purtiin. Ja jos suruva oli, sitä aikansa surtiin. Mut se rakkas, se silloin niin paloi. Voi, miten mukavaa lämpöä se valo. En sömme sitä varsin niin jokainen muista, kun isä sitä kaveria niskasta puistaa ja evästä, että elä tule ennen. Mutta silloin silitetään suuhten ennen. Vaan tuilhan se sitten, kun isä jo nukkui. Ja siihen jääneen pienet koputukset hukkui. Ja avioliitto jäi niistä tehtiin. Vaikka ei kantuna kuvia lehtiin. Lapsia saattaa tulla 10 Ei ollut ennen rauhallista unta. Äiti iltasella lapset kun lateriin laittoi, niin huomisen varalle mitä jotain. Ja saattoi kotonakin tulla niitä kompleksipuolia, kun nälkäkin kurnutti hankemiehen suolia. Vaan ei sen tähden pantuna kimpsuja kassaa, vaan pysyttiin kerran rakentamassa. Eikä niistä tulluna ressiä, rauvoja. Vai Joni aion piestä uusia vauvoja. Nyt nuorilla on kasvatuspappa. Se immeisille niistä tappaa. Ne kun saa ihan valtoneensa mesoja. Ei uskos, jotta ne on meidän vesoja. Luontokartakin itkee tätä maailman kulkua. Mutta ei tänne pitäisi panna jo sulkua. Ja entä se kiire, mihin vielä johtaa, vaikka Junssonin letillä joka paikka hottaa. Ei tinnuta voita, eikä ahoksia puija, mut piakaattaa sitten niinku puhemiehen nuija. Ja istutaan autoon ja autosta toiseen. Ei ihme, jos immenen kyllästyy moiseen. Hyvät ihmiset, kuulkeet muallikon juttua. Tämä lieke on halpoa ja hyvää ja tuttua. Ulos lenkille ostamaan raitista ilmoa. Siellä seiloo pari muuta Savonmaa ilmoa. Sitä ilmoa kun vettää täälleen pinnan, niin suopsina aina punakaksi pinnan. Ja mieli on niin ihmeen kevyt, pannun alta kun tuttua lämmittää levyt. Se rohtoja on ja voi, että kyllä, eikä meihin herrasväen ressit yllä. Ja jos päivällä mitä mielessä paho, niin luonnosta saa sitä syömen raahoa. Nämä lääkkeet on nyt tätä savolaista mallia, vaan me ei tahota sitä ressiä sallia tulla koputtelemaan meidän ovenpieltä, vaan me annetaan lähöt sieltä. Myö itketään itkut, kun vettä kerran piisoo. Ja kiitos vaan, kun kuuntelitte Anna-Liisoo.